jumaloitsi viuluaan. Mi oli lahja ruhtinaan, tuo maailma kuuluu soittaja taiturimaan. Hän lepäs sairas vuotellaan, ja viulun piti rinnallaan, ja kieliä sen yhtenä hyväili. Mies valvoi, tuo sisar valkoinen. Hän soiton kumman kuuli, niin oudon sävelen. Kun hän nyt riensi sairaan luo, hän näki viulun särkyneen. Ja taiton iekan nukkuneen ainiaks pois. Tiedätkö, miten viulua soitetaan? Miltä se näyttää? En minä. Just niin, just niin! Juuri näin! Hyvin meni! Tätä ei tule. Hän rumaloitsi viuluaan, mi oli lahja ruhtinaan. Tuo maailman kuuluu soittajaan, taiturimaan. Hän lepäs sairas vuotellaan, ja viulun piti rinnallaan. Ja kieliä sen yhtenään hyväili. Kun kerran miessä valvoi, tuo sisar valkoinen. Hän soiton kumman kuuli, niin oudon sävelen. Kun hän nyt riensi sairaan luo, hän näki viulun särkyneen. Ja taiton iekan nukkuneen ainiaks pois. Tiedätkö, mitä mä tästä muistan? No. Kun sä olit sairaalassa viime jouluna, niin sä halusit esittää tän niille sairaanhoitajille. Ai joo, esitinköhän minä? Esitit. No joo, no olit sinä siellä. Mä olin, kun mä laitoin sulle tän nauhan pyörimään ja no niin. Sitten ne taputteli ja kiittivät sua. Eikä ajaneet pellolle. Ei ajanut pellolle, ei. Ei todellakaan. Hieno laulu se on kyllä. Niin osaan vaan laulaa oikein. Häpöhöpöni, pappa. mutta surullinen loppu. No totta kai. Tai no toisaalta, vähän niin kuin me puhuttiin sun oman hoitajan kanssa tänä aamuna, että mukavinhan se lähtö, jos se kuolema tulee, on sillain, että on kotona, totta kai. Tekee jotain mielekästä ja on omassa rakkaissa, tutuissa paikoissa. Kyllä. Ja että se tulee sillain yllättäen, no niin sehän on se paras kuolema. Ai, se on, sitä ei tarvii ajatella yhtään. Niin. Voi nytkö se tuli. Niin, ja ei tarvitse sairaalassa sitä ei odottaa. Olekaan. Niin, että se siellä on kyllä, ei se ole kyllä nykyään semmoinen paikka, kun siellä on niin kiire. Aina, että ne ei kerkeä niissä paljon mitään tehdä sitten, kun 10 hommaa on yhdelle aina. Niin. Mutta nämä sun omahoitajat tai hoitajat, jotka käy täällä kotona, niin niillä on mukavasti aikaa. Kyllä, näillä on, näillä ne juttelee on. Ja kyllä, kyselee kuulumisia. Ei jokainen ihan, mutta on osa semmosia, mitkä sitten lähtee toinen niin seuraavaan niin, paikkaa pitää mennä, kun on. Mutta mitä mä nyt on täällä ollut ja joskus aamuisin kuunnellut, niin useinhan te juttelette pitkään no, ja vaihdatte kai. Kuulumisia. Totta ja... kai, totta kai. Kyllä se on. Se on ihan molemmin puolin niin sille hoitajalle, niin kuin minullekin, että vähän tarinoijia. Niin, onhan se tosi mukavaa, joo. Näin on.